Hyvät Tainokaupungin kansalaiset, tänään puissa tapahtumassa itse viiteiden ja punaviitto ovat paikalla. Ja hetkinen, ja juuri tällä hetkellä viiteitari on alkanut soittaa huilullaan soul-kappaletta. Viiteitari, en tiennytkään, että olit suunnitellut yllätysnumero. En minä ollutkaan, mutta jokin pisti minut vain tekemään sen. Minä, aina kaupungin kansalaiset, huomio, haluan kertoa, että olen Aku. Mitä tapahtuu? Viiteitari, paljastaa henkilöllisyyttä. Minä jostakin syystä halusin kertoa henkilöllisyyttäni. En tiedä, mitä minulle tapahtuu. Haluatko kommentoida eisestä huilukappaleesta? En kommentoi. Ja nyt sitten seuraava taiteellinen kohtaus. Mitä sinä? Minun piti maalata. Minun täytyy maalata itseni taluun. Minun täytyy. Hyvä. Hän maalaa itsensä ilman naamia takka. Pian koko maailmassa tietää. Minun täytyy tehdä jotakin ennen kuin hän paljastaa itsensä. Mitä tapahtui? Aioinko paljastaa itseni? Minun täytyy selvittää, kuka tämä sinulle tekee, viiteitari.